Tiesitkö, että hyppysellinen metsämaata voi sisältää jopa 50 000 lajia? Maapallon runsain monimuotoisuus koostuu lajeista, joita ihmissilmä ei edes kykene näkemään. Näitä lajeja kutsutaan mikroorganismeiksi, eli mikrobeiksi. Ne ovat sananmukaisesti mikroskooppisen pieniä, yleensä yksisoluisia eliöitä. Mikrobeihin kuuluvat bakteerit, levät, alkueläimet, hiivat, homesienet ja virukset. Mikrobeja esiintyy kaikkialla elinympäristössämme. Ne selviytyvät myös siellä, mistä muuta elämää ei juuri löydy. Bakteereita löytyy niin Antarktiselta 50 asteen pakkasesta, kuin myös kuumista lähteistä, joissa lämpötila voi kohota jopa 100 asteeseen. Viimeinen vuosikymmen on ollut vallankumouksellista aikaa mikrobitutkimuksessa. Perinteisesti esimerkiksi bakteereita on tutkittu kasvatusmaljoilla ja siinä muodostuvan kasvuston perusteella on päätelty, mistä lajista on kyse. Uudet sekvensointimenetelmät, jotka perustuvat siihen, että lajin perimän DNA:n nukleotidijärjestys avataan, ovat paljastaneet, kuinka valtavan monimuotoinen ja runsas tämä meille usein näkymätön biodiversiteetti on. Ihmiskehossa on 3 kertaa niin paljon bakteerisoluja kuin ihmisen omia soluja. Kännykän pinnalla voi elellä jopa 10 kertaa enemmän bakteereita kuin vessanpöntössä. Arviot mikrobilajiston monimuotoisuudesta heittelevät valtavasti. Varovaisen arvion mukaan maapallolla elää 2–3 miljardia mikrobilajia, joista alle 5% tunnetaan. Maapallon elollisesta luonnosta 60% on arvioitu muodostuvan mikrobeista. Mikrobit mielletään arkikielessä helposti inhottaviksi pöpöiksi, joita tulee välttää. Todellisuudessa vain murto-osa mikrobeista on taudin aiheuttajia. Pienestä koostaan huolimatta mikrobit ovat elämän edellytys maapallolla. Ilman mikrobeja ei olisi lainkaan luonnon kiertokulkua, eikä siis myöskään luontoa. Mikrobien avulla elollinen materiaali hajoaa takaisin ravinteiksi ja vedeksi, jota kasvit käyttävät uudestaan. Mikrobit ovat tärkeä osa myös ihmisen elimistöä. Kannamme mukanamme hyödyllistä mikrobistoa, joka on olennainen osa ruoan sulatustamme ja joka suojaa meitä haitallisilta bakteereilta ja viruksilta. Valtaosa mikrobitutkimuksesta on kohdistunut niihin lajeihin, jotka ovat taudin aiheuttajia. Tämä on ymmärrettävää, sillä tartuntataudit kuten influenssa ja malaria sairastuttavat vuosittain miljoonia ihmisiä ja voivat johtaa jopa kuolemaan. Ruoantuotannossa yli 20% sadoista menetetään vuosittain kasvitaudeille. Me tutkijat koetammekin löytää keinoja suojata ihmisiä ja ruoantuotantoa taudeilta. Rokotteet ovat esimerkki siitä, kuinka tehokkaita torjuntakeinoja tutkijat voivat kehittää. Esimerkiksi poliotapaukset romahtivat rokotteen seurauksena. Rokotteet suojaavat ihmisiä tartunnalta kuitenkin ainoastaan, mikäli valtaosa väestöstä on rokotettu. Luonnonlajeilla on omat taudin aiheuttajansa. Me olemme tutkineet viruksia, jotka tartuttavat ketokasveja Ahvenanmaalla. Olemme havainneet, että samalta kedolta voi löytyä 10 eri viruksia. Jopa samaa kasviyksilöä voi samanaikaisesti tartuttaa useampi eri virus. Luonnossa ei kuitenkaan juuri havaita tuhoisia epidemioita, joissa valtaosa yksilöistä sairastuisi. Koitammekin tutkimuksessamme tunnistaa niitä mekanismeja, jotka luonnossa pitävät taudin aiheuttajat kurissa. Jos oivallamme tämän, voimme myös oppia keinoja torjua ihmisille haitallisia tauteja. Seuraavassa jaksossa tutustumme lantakuoriaisten monimuotoisuuteen.